Mitäs helvettiä? Mikäs päivä nyt sitten? Mitä te tänään No hei vaan sullekin. Pikkunen. Miten sä kehtaat olla tuossa kunnossa? Häpiäisit. No elä nyt vie sitä tyttöä mihinkään. Mulla on kauhean ikävää. Tulepa pikkunen ja jutellaan. No sillä ei ole sille mitään sanomista kännissä. Tiedät itekin se. Ei nyt aleta tästä vänkkäämään. Ja? Älä tää mennä mummolaan. Ei. Mene ottamaan jotakin syötävää. Mitäpä jäpi.